Ja tervetuloa lukemaan yhdessä Rick Warrenin kirjaa Tavoitteena elämä. Tämä kirja on 40 päivän matka tarkoitukseen. Ja tämän ensimmäisen viikon aikana kysytään, että minkä takia me ollaan täällä. Raamatun ekoilla sivuilla puhutaan siitä, miten Jumala on luonut jokaisen ihmisen omaksi kuvakseen. Ja tämän perusteella Warren toteaakin, että Jumala parhaiten tietää meidän elämän tarkoituksen. Sillä tekijä kyllä tietää teoksen tarkoituksen. Mä itse pidän tätä aika lohdullisena ajatuksena ja rohkaisevana myöskin. Nykyajan self-help-maailmassa niin meille sanotaan kaikista tuuteista sitä, miten meidän pitäisi löytää rauha itsestämme ja luoda myöskin meidän omalle elämälle tarkoitus. Tavallaan valita se. Mutta Raamattu puhuu siitä, mitä jokaisen meidän elämälle on ollut tarkoitus ihan ensi hetkistä asti. Tarkoitus, jota varten Jumala on meidät luonut. Psalmessa 139 puhutaan siitä, miten ihmeelliseksi meidät on luotu. Ja siellä sanotaan myöskin niin, että ennen kuin olin elänyt päivääkään, olivat kaikki päiväni jo luodut. Ennen kuin me oltiin eletty päivääkään, niin Jumalalla oli meidän jokaisen elämälle tarkoitus, ja hän antoi meille kaikki ne luonteen piirteet, kaikki taidot, kaiken potentiaalin, jota me tarvitaan sen elämän elämiseksi, siihen tehtävään, johon hän on meidät tarkoittanut. Tämä Warrenin kirja niin rohkaisee meitä siirtymään sellaisesta minäkeskeisestä ajattelutavasta jumalakeskeiseen ajattelutapaan, ja se on yksi sellainen asia, joka on muun muassa mullistanut mun oman elämän, kun mä en enää pohdikaan, että miten mä voisin löytää itselleen tarkoituksen, vaan mitä tarkoitusta varten Jumala on mut luonut. Miten mä toteuttaisin Jumalan tarkoitusta tässä maailmassa. Silloin kun mä etsin tarkoitusta omasta itsestäni, niin lopulta mä petyn. Koska mä tuun samaan aikaan vastakkain oman syntisyyteni kanssa, oman epätäydellisyyteni kanssa. Silloin kun mä etin tarkoitusta Jumalasta, niin mä saan vapautuksen kaikesta siitä syyllisyydestä, joka liittyy synteihin ja kaikkeen siihen jotenkin elämän rikkinäisyyteen. Jeesus sanoo Matteuksen evankeliumin 6. luvussa, että etsikää ennen kaikkea Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskaista tahtoaan, niin teille annetaan kaikki tämäkin, sillä kaikilla tälläkin hän viittaa ravintoon ja vaatteisiin ja niihin niin sanotusti tavallisiin asioihin, joista me saatetaan murehtia. Silloin kun me etsitään Jumalan tarkoitusta meidän elämälle, niin me voidaan saada rauha ja Jumala myöskin antaa meille kaiken sen, mitä me tarvitaan.